Nyt maistetaan uutuuksia. Ekana tää Valion porkkanakakkujogurtti. On tosi hyvää. Tulee jotenkin sitä kaneelisuutta aika voimakkaasti. Tää on jotenkin tosi jälkkärinomainen. Mä annan tälle 3,5/5. Sitten Valion Profil päärynä vanilja. Tästä mulla on jotenkin todella suuret odotukset. Tää on niinku basically päärynä jäätelö, mut sulaneena. Tosi hyvä. Toi vanilja tasoittaa tätä tosi kivasti. Mä annan tälle 4/5. On kyllä hyvä ja tosi raikas. Jaffa Italia. Veriappelsiinin makuinen. No on kyllä veriappelsiini hyvin tuotu. Siis tässä on jotain sellaista niinku todella hyvää raikkautta. Mä annan tällekin 4/5. Profiililta oli tullut kans kanelikeksi vanukas. Mä oon todella skeptinen tästä, mutta tää näytti kiinnostavalta, joten ei tästä kyllä hirveän voimakkaasti kanelikeksi tuu. Mulla tulee enemmän mieleen joku kinuski. Jos tänne laittaisi puolukoit joukkoon, niin tää olisi ihan täydellistä. 2,5/5. Vielä viimeisenä Kismetin lakritsi. Oi, tuoksuu lakritsi tosi voimakkaasti. Siis vaikka tää tuoksuu lakritsilta ihan todella isosti, niin maussa se tulee tosi mietona, mutta se tulee ehkä vähän jälkimakuna. Lakritsi ei ole liikaa tässä, mutta se on siellä kuitenkin läsnä. Tää saa 3,5/5. Ootko sä maistanut jotain näistä tuotteista, ja jos oot, niin maistuko sulle?